Heipä heija! Tervetuloa seuraamaan Prodigy Pro Tourin kesän 2020 viimeisen osakilpailun viimeistä kierrosta, eli nyt voidaan puhua oikein kunnolla finaalista. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on mukana selostamassa tietenkin Rauli Rändi Savela. No heipä hei, että nyt sitten ratkaistaan kuka voittaa tämän kisan ja kuka voittaa koko Pro Tourin. Justiinsa näinkin. Ja tilannehan on tosiaan semmoinen, että Väinö johtaa tätä kilpailua tuloksella miinus 24, Alpetta on miinus 21, Mikael Räsänen miinus 20 ja Jesse Nieminen 19 alle. Ja siellä on ehkä vähän yllättäen niin meidän tuurin ykkösnimi Niklas Anttila tippunut tuonne sijaan 6 alle. Joo, hyvin erikoista minusta. Eikö tämä ole ihan Niklaksen kotiratoja? On nimenomaan kotirata ja tilannehan tourilla on sillä tavalla, että jos Niklas sijoittuu tässä kilpailussa neljänneksi tai paremmaksi, niin hän voittaa koko Pro Tourin riippumatta siitä, miten Väne pelaa. Joo, se on harmi, ettei nähty tuossa, että millä sijalla Niklas niin on, mutta ne sovitaan jännityksen vuoksi. Niklas on 6. Sovitaan vaikka niin. Ei oikeasti tiedä. Me ollaan pidetty päätä pensaassa ihan varta vasten, jotta ollaan mahdollisimman aitoja tässä meidän selostuksessa. Hei, väylä 1. Tämä on aika miellyttävä tapa aloittaa kilpailu. Vai mitä oot Randin mieltä tästä ykkösväylästä? Joo, no siis tämä on melkein koko pujo visuaalisesti miellyttävä ja kaikki heitot on aika mukavia siellä. Joo, mä oon samaa mieltä. Itsekin monta kertaa täällä käynyt pelaamassa ja pidän tätä kyllä ihan Suomen parhaimpina ratoina. Power Grippiä edustava Väinö Mäkelä. Ja siinä nyt sitten kilpailua johtava ja mikäli tosiaan nyt näissä lopputuloksissa säilytössä tämän finaalikierroksen jälkeen, missä oltiin finaalikierrokselle mennessä, niin Väinö sitten voittaisi koko Pro Tourin tältä kesältä. Mutta ei mennä asioiden edelle tässä. Niin kuin sanottuna, se on Niklaksen vielä omissa käsissä täysin tämä, että kuka Pro Tourin vee. Kyllä. Ja katsotaanpa sitten. Väinön avaus. Ja aika leveän näköinen linja. Siitä. Ei varmaan kyllä halunnut tuonne. Ei, kyllä nyt siinä mahdollisesti jännitys pääsi housuihin. Ja onneksi tuli kuitenkin tuon kävipä tuuri. Joo, heti pääsi tuon, taitaa olla pihlaja tuossa tuon puunin sen paremmalle puolelle. Siihen jos olisi 2 metriä lyhyemmäksi jäänyt, niin se olisi ollut pöyri suoraan tekemättömänä paikkana. Ja paaria olisi voinut väkisinkin melkein sanoa. Ja tämä ensimmäinen väylä on semmoinen, että tästä kyllä pitää pöyri ottaa. Joo, siis pujo on kyllä näille kavereillehan tämä on varmaan helpohko rata, mutta se ei tarkoita sitä, että etteikö virheistä rokoteta aina. Että aivan, ja onnistua pitää kuitenkin. Kyllä. Sitten Viron sinkomies Albert Tam katsoi vähän Väinön linjaa ja otti vähän vakavamman kiekon ja keskelle väylää. Tuosta on hyvä jatkaa. Kyllä, aivan. Aivan täydellinen avaus. Seuraavana tuloksella 98 heittoa, siitä miinus 20. Tiipin Forestia sekä Tiskmania edustava Mikael Räsänen. No niin, siinä tuli litania taas ulos. Joo. Paikallista väriä. Mukava saatiin 2 savolaista kuitenkin tähän meidän kärkikorttiin jälleen. Näitä savolaisia on mukavaa katsella, kun pelaa. Joo. Ja Mikaelhan on tunnettu myös siitä, että ne heittää hirmuisen kauas. Nyt hakee kyllä tiukkaa linjaa, ettei vaan flirttaile autin kanssa. Ei sentään. Ihan pelipaikoilla. Joo. Tässähän kun matkaa on 214 metriä, niin nämä kaverit varmaan voi tarvittaessa pelata vaikka putterilla tämä. Että niin ei ole ongelma tuo pituus tällä väylällä. Just näin. Ja tossakin näytti, että Mikael palasi varmaan fairway driverilla tuo avausheittonsa tuossa. Sen verran kuitenkin ujosti feidas. Joo, näitä onkin kyselty, että niin, mitä kiekkoja kaverit heittää. Niin tässä näyttäisi Jessellä olevan tuommoinen violettikiekko. Ja katsotaan, miten pitkälle violettikiekko lähtee. Ainakin ihan koko rahalla tempas sitä. Kyllä, laitettiin aika korkea linja, mutta ne sai sen kuitenkin kääntymään suoraksi, että ne ei mennyt haiserissa koko matkaa. Ja tosi kaukana ja kuitenkin turvallisesti 2-3 metriä tuohon vasempaan auttiin, että ei ollut niin kuin lähelläkään päätyä sinne, vaikka ihan pitkät skipit otti kuitenkin. Kyllä. Näyttäisi, että ne ihan vakaalla lähestymiskiekolla joku hidas kiekko on
Mikaelilla ja heitettiin siihen juureen. Kyllä näin on mukava aloittaa tämä kisa, joo, viimeinen kierros. Stressitön birdie putti siihen heti ensimmäiselle väylälle. Katsotaanpa. Albertilla hyvin samankaltainen. Hyvin vakkaa kiekko hirveän korkealle. Jaakorin juureen. Kyllä. Tämä oli odotettavissa. Ja Väinökin tosiaan pääsi mukavasti tuon pihlajan taakse. Itse asiassa se on kyllä pihlaja, kun tuosta näkee noita lehtiäkin. On ihan mielenkiintoinen paikka. Siinä kuitenkin pitää tuo auti ylite ja ei saa liian pitkäkään olla. Että niin. No ei se ollut Väinölle kyllä. Ei se ollut kyllä pitkä. Ei se kyllä nyt ollut Väinölle ongelma. Niin ei tuosta matkaa kuitenkaan ole, kun se 50 metriä varmaan. Joo. Missä tuossa Väinö oli ja Jessellä kanssa hyvin. Hyvin lyhyt lähäri tästä ja ei varmaan... Oh, ei, yritettiinköhän ihan? Me ei luule, että yritti. Kyllä siinä varmaan oli vähän semmoinen. Mutta katsopas, miten hyvä yleisö on. Tai siis määrällisesti hyvä. Vielä ei tiedä laadullista hyvyydestä, mutta aika paljon on väkeä tullut katsomaan, että miten tässä käy. Joo, siellä on koko Kuopio paikalla. No niin, taitaa olla puoli Iisalmeakin siinä. Niin paljon on väkeä. Jesselle birdie. Ei taida olla vaikeuksia kenelle kuulekaan tästä birdia ottaa. Toivottavasti ei. Sillä sehän on aivan katastrofi, jos finaalissa peräytät metristä ohi putiin. Just näin ikään. Ottaa huomioon, että kysymys on vielä koko tuurin finaalista. Niin... Aivan. Ei pitäisi semmoisia virheitä tässä. No niin, nyt skarppaan Väinö. Hyvä. Hei, Star Frame heti alkuun. Saa aina mukava nähdä. Joo. Sitten siirrytään väylle 2. Tää on aika kinkkinen. Joo, heitetään alamäkeä ja tosi tiukat autit on tuossa joka suunnassa. Joka suunnassa on tiukka autti. Mä tykkään, tää on hirveä tämmönen kämmenellä veikkaisin, että suurin osa tätä pelaa, niin tämmönen semmonen kontrolliväylä. Että niin tässä ei ole kyse pituudesta, varsinkin tuo alamäen takia, mutta ihan, että se kulma on kaiken A ja O. Aivan. Ei se pituus vaan kuinka sitä kiekkoa heittää. Joo. Väinö laittaa ylivakata kiekkoa ansaan ja just pysyy pelissä. Kyllä. Siinä oli ehkä ihan pikkusen liikaa vauhtia, mutta ne ei paljon haittaa. Joo, just näin ikään. Sitten ollaan, kun ollaan pelissä, niin sitten ollaan kunnolla pelissä. Jaha, tässä olisi Albertilla olisi vihreä kiekko. Ei ole vielä tänään nähtykään Albertin heittävän vihreätä kiekkoa, mutta nyt nähtiin. Nyt on vähän liikaa... Aivan liikaa oli ansaa tuossa heitossa, mutta olipa kyllä hyvä tuuri tuossa, että osui tuohon koivuun ja pääsi peliin. Ja siitä pääsee jo puttamaan birdia. Vielä ehkä yli 10 metriä yli putti kuitenkin. Joo, kyllä se Alberttiakin nauratti, että otettiin semmoinen mekaaninen fade. Ja kyllä lähtee tiukalla linjalla Mikaelkin. Mutta... tosi vakaa kiekko. Ja joo. Jälleen kerran hyvä koivuosuma. Jos se ei olisi tuohon koivuun osunut, niin se olisi ihan hyvin voinut skipata tuonne taka-autta. On se niin mahdollista. Menee ja tiedä. Aivan. Ei tarvinnut jäädä sitä miettimään onneksi. Ja nyt on Jesse. Oikein. Kylläpä se on mennyt nurkkaan tuonne. Vaihtee varmaan vähän suorempaa linjaa, kun otti ihan tuon vasemman joo. Reunan tuosta tiisiä. Tuo onkin semmoinen juttu, mitä... Varsinkin aloittelevat pelaajat ei välttämättä aina hahmota sitä, että siinä tiissä on tosiaan se pituuden lisäksi myöskin sitä leveyttä. Että aika monta kertaa se, että otat sen askeleen verran sinne vasemmalle tai oikealle tuossa tiillä, niin saattaa ratkaista se heiton helpottaa sitä heittoa merkittävästi. Sitten. Joo, kyllä se on hyvin tärkeää. Katoppaa sitä! Tuosta noin vaan. Albertti on tullut pelaamaan. Komea askelputti ja... Ja kato miten pehmeästi. Siinä ei ollut mitään ylimääräistä. Aivan törkeä hyvä heitto. Ihan niin kyllä siinä nyt, kyllä pitää pojilla ruveta punttituteisemaan, että niin tämmönen on Viron kaveri. No, tämmönen on Kuopion kaveri. Joo, no ei Kuopion kaveri, oli vaan, että eipä tässä mitään. Eipä tässä mitään. Vaan katoppa tuota. Katoppa Viron kaveri tuota noin niin. Ja siitä tulee sitten Jesse puttamassa birdia, eikä ole ongelmia Jessellekään. Ja Väinöllä on niin lähellä jälleen, että ei tarvi kuin pikkusen tuijottaa vaan tuota korjaa, niin se on kiekko siellä. Katsotaan Väinön tuijotus. Vähän putsaillaan sitä, ettei ole kakkaa kiekossa. Joo, se onkin pelimiehen ratkaisu. Katsottiin vähän kiekkoa.
sitten koriin ja heitettiin koriin. Kyllä. Hei, kaksi starframea putkeen, eli kaikki on pelannut birdia. Tässä ei eroja saatu heittuen sisällä lainkaan, mutta ehkäpä sitten niihin takana tuleviin kuitenkin. Joo, ja silloin kun rataa pelaa tämmöisenä, että tulee paljon näitä birdejä, niin silloin ne pienet virheet, ne on paljon paljon ratkaisemampia, että ne, se kostautuu heti. Kyllä. Väylä kolme, jälleen kerran auttaja löytyy vasemmalta ja oikealta, mutta tämä on kuitenkin aika helppo heitto. Alamäkeen 120 metriä ja jopa mulla riittää käsi tähän. Joo. No kyllä nämä kaverit varmaan sitten saa perille. Sehän on tuota niin, tätä kuuluisaa Heiser-heittoa, että katsotaan. Väinöllä näyttäisi olevan kyllä linja niin kohillaan kuin vaan. Ottiko tolppa? Ei edes hymyilytä Väinöllä. Kato, ei tunnu missä. Ei. Ihan joka päivästä. Ei jätä kaverille. No niin, huh. Menisi ihan roikkumaan. Olisi pitänyt saada tuosta se riple. Siis aivan täydellinen heitto. No ei tästä nyt pääse paremmaksi. Nyt voin sanoa varmuuden, kun tiedät, että tää, mikä tämä kyseinen kiekko on. Se on tota FX2. Aa. Prodigy FS2 tuo. No kiitos tästä, mä oon selkeästi viisaampi. Joo, kato, joka päivä oppii jotakin uutta. Oho! Sieltä Albert lähti hakemaan aivan liian leveätä linjaa ja taisi kuitenkin ehkä peliin päätyä. Joo. Mutta tota, oli kyllä kaikkea muuta sitä kuin mitä halusi. Joo, kyllä se näytti, että niin vähän turhan kovaa lähti. Aha, Mikael hakee tämmösen vähän suoremman. Todella ja hyvä heitto. Tää on ihan samanlainen kuin Väinön heitto. Ja vakaammallakin. Lopputulos ei paljon siitä eroakaan. Alle 3 metriä avaus. Aivan. Härään silmään. Katsotaanpas, mitä sitten Jess. Pystyykö vastaamaan? Pysytäänkö tahissa mukaan? Tämä näyttäisi hyvin pitkälti Väinön heitolta. Mutta oli kuitenkin Jessen heitto. Mutta oliko? Ja tota, siihen vaan härään silmään ja sitten tota, Albertin pitäisi laittaa tämmönen sisään, että pysyisi tahissa, että ei pääsisi miksuattomaan kiinni. Ainakin lähti hakemaan. Mutta kori alle ja pari korttia. No eipä siinä tuota ne. Siellä heti hävittiin koko porukalle. Mm. Todennäköisesti. Joo, en minä pidä todennäköisenä, että tästä Jesse tai Mikael ohite puttaisi. Ihan tänä pautti Jesse. Birdin korttiin. Ja Mikaella ei kanssa oo. Olisiko tuossa 2 metriä 85 senttiä matkaa ja noin silmämääräisesti, niin mäkin tulin tuohon tulokseen. Joo. Että 85 senttiä se oli. Ja Väinölle nosto birdi ja Albertille nosto paare. Ja näin, Mikael tuli. Jaa, tulee kakkos sijalle siltä. Matti? Hei, sinne firman henksupäivälle tarvittais DJ. Etkö sä tuntenut jonkun? Joo, kyllä! Ja siitä kiitokset sponsorillemme ohjelmatoimisto Itäpuu. Saavutaan tota väylälle 4 ja nyt on aika haastava mielestäni tämä avausheitto tässä. Ei, Jarkon drone-kuvaus ei ehkä anna oikeutta sille, kuinka paljon tuossa heitetään ylämäkeen tuossa. Joo, tämä on tuota niin, hirmuisen jyrkkähän tämä on tuonne ylöspäin, mutta niin, nämä kaverit kuitenkin, jos se heitto osuu oikeaan kulmaan, niin ihan iiklää tässä varmasti haetaan. Mä luulen kanssa. En ole varma, onko näissä isoissa vielä yhtään iiklää nähty tälle väylälle. Luulen, että varmaan olisi, koska tuolla on niin paljon niin hyviä heittäjiä, mutta toivottavasti saadaan nyt nähdä. Se olisi kyllä oikein mielusa. Otetaanpa siinä. Väinöllä nyt ainakin on siihen erittäin hyvää potentiaalia. Tämä on varmaan, veikkasin, D3. Ihan pitkän matkan kiekko ja vähän alivakaampia. Oli kyllä hyvä heitto. En ole varma, pääsekö iglää puttaamaan tosta, mutta ei ainakaan kaukana ole siitä. Joo, siis kyllä kun par 4 väylä, eli pääsit tuonne ylös, kiekko käänti yli ja valuu sinne vielä väylää pitkin, niin siitä ei pitkä matka korille kyllä ole. Tyytyväinen pitää olla. Erittäin hyvä heitto.
Sitten Mikael hakee todella paljon leveämpää linjaa ja tuo on liian leveä. Siellä joutuu kyllä hankaluuksiin ja tosta voi kyllä melko varmuudella sanoa, että tuolta ei birdia tule. Että siinä pitää ensinnäkin päästä tuolta metsiköstä pois. Joo, katsotaanpas miten Jesse ampuu jo huomattavasti parempaa linjaa. Joo, vähän liian... Pikkusen jyrkkä oli tuo kulma. Liian sisältä. Mutta silti mäen päälle ja paremmalla puolella tuossa mieluummin kannattaa olla tosiaan tuolla pitkällä oikealla kuin sitten tuossa vasemmalla metsässä. Ja entäs sitten Albertti? Albertti heittää varsinkin näitä anhaisereita 1000 kilometriä ihan tuolleen vipaaten vaan. Liian sisältä meni tääkin ja... Metsiin. Mutta mäen päällä on kuitenkin ja tosta jos ei ole liian syvällä, tässä nyt on miksuheitto. Mutta jos ei tosiaan Albert liian syvällä ole tuossa metsässä, niin siitä kyllä pitäisi päästä koriin. Joo. Aika hyvän kolon löyti miksu kyllä. No kyllä. Mutta liian sisältä ja otti tuohon kuuseen. Siitä on vielä pitkä matka. Sanotaan putata korille. Joo, katsotaan. Mutta Albert jäi tosiaan riittävän reunaa, että tästä pääsee mahdollisesti tuommoisella ansalla, ehkä jopa rollerilla tuonne korille. Katsotaan minkälaista... Heittoa siellä kaavaillaan. Näyttäisi vihreältä kiekolta. Kyllä. Eli vakalla kiekolla ansaa. Joka ei pitänyt. Kyllä oli vaikea kulma heittää sitä. Joo. Mutta pitkä putti. Ehkä 10 ringissä veikkaisi. Justi ja justi. Ja alamäkeen putotessa ne metrit ei ole niin pitkiä kuitenkaan sitten. Joska en sano, että alamäkeen puttaaminen mitenkään helppoa olisi. Se on kuitenkin nuo ylämäkeen ja alamäkeen puttamista semmoista, mitä aika harvoin pääsee kuitenkaan treenaamaan varsinaisesti. Joo. No treenikorit yleensä tahtoo olla aika tasaisella maalla. Niinhän ne tykkää olla. Hieno lähestyminen sieltä. Aivan Jesseltä. Ja nyt on tässä nyt sitten niinku eagle putti. Kyllä tämä on eagle putti. Ja mitä se Väinö sille sanoo? Heitetään vaan lähääri tuommoinen. Joo. Minä olisin ottanut tähän... tästä yrittää hakea, mutta ehkä se nyt sitten totesi, että nostobirdi on kuitenkin aina nostobirdi. Joo, kyllä ja tässä vaiheessa niin ei ole tarvetta. Niin. Johto on 4 heittoa ja tietää, että birdillä ei tässä ainakaan kenellekään häviä. Varsinkin kun Albertilla on pitkä putti ja Mikaela ei voinut tuosta, tai ei todennäköisesti tullut birdia saamaan, eikä nyt saanutkaan siis. Ja sitten... Ai. Vähän ali. Joo. Mikaelille jäi vielä pikkusen putaattavaa. Ja tää on paariputti nyt. No ei tässä nyt juurikaan ole kyllä. Niin mä sanoinkin, että pikkusen. Totta. Jessen birdiputti on tässä. Jesse mielikuvaharjoittaja, että terve kori, tässä Jesse. Terve, terve. Ja näytti toimivan. Hyvä. Ja tilannehän muuttuu entistä kimurantimmaksi, kun sieltä Jesse nyt tuli jaetolle kakkos siellä Mikael ja Albertin kanssa. Joo. Se on sinänsä harmillista näille kaikille muille, sillä Väinö kuitenkin vaan lisää tuota johtoasemaa. Niin. Väinön johtoasema on 5 heittoa tässä 4 väylän jälkeen. Se on tosi paljon. Joo, ja tuo on aika kivan näköinen alku tuo. Tuo vihreä väri, se miellyttää silmää. Että. Aivan. Eipä siitä paljon parempaa tosiaan voisi toivoakaan. Paitsi, että tosi äsken oli se eagle-putti paikka, mutta niin kuin todettuna, että Väinö ei sitä eagleä tarvinnut. Ei ole tarvetta. Tässä on väylällä 5. Oikeastaan tuo kakkosheitto on se, niin kuin se hankalampi tässä. Eli avausheitto riittää, vaikka pääset tuossa... vähintään sen 80 metriä tuosta tiiltä eteenpäin, niin sitten näkyy kori ja sitten pitää vaan semmoinen tarkka lähäriheitto. Jotkut taitaa hakea ihan korille asti, mutta jos tästä birdi haluaa, niin missään nimessä ei tarvitse semmoista 140 avata tässä. Joo, ei. 168 ei ole jälleenkään kovin pitkä matka par neloselle. Väinö hakee ihan vaan todella safetyä. A2 vaan. Joo. 80 metrin avaus siihen ja sieltä sitten, just niin kuin sanoin, että sieltä näkee kori ja siitä pääsee pelaamaan sitä birdie-heittoa sitten kakkosella. Joo. Essillä on sen sijaan
on leverimmistä kiekkoja, että heitetään kämmenellä vähän kovempaa. Mutta tämäkin kuitenkin aika kontrolloidusti. Joo. Tämä on tosi hyvä. Ja ottaa ihanasti pikku skipit tuosta nurmesta. Ja siitä sai vielä 15 metriä ainakin lisää tuolla heitolla pituutta. Joo. Ja tässähän sen näkee tuota niin, että miten pelataan fiksusti tämmöistä väylää. Että niin. Joo. Kukaan ei ole lähtenyt mitään sankariheittoa heittämään. Mikael näyttää olevan midari kädessä tuossa. Keskelle väylää. Just noin. Hyvän näköinen heitto oli sekin jo sieltä Viron mies. Onkohan tää nyt niitä Albertin kanteleita? Ei tuo eikö ei oo. On nopeampi kiekko ja sieltä todella aika hurja heito heitti, että leikki vähän tuo autin kanssa. Joo, siinä joutui joku katsoja pikkusen päästä. Meidän näköjään vettä roinassa. Oi. Tämähän voi tuoda kyllä uutta jännitystä peliä. Kyllä, se on kukaan jaksaa kuivailla kiekkoja. Eikä pitää kätensä kuivana myöskin. Eli Väinölle jäi tosiaan tämmönen ehkä 90 lähäri. Ja tosi leveitä linjalta lähtee hakemaan, mutta tollat ottaa sen vasemman autin pois pelistä ja joo. Erittäin hyvä. Se on 4 metriä korin takana ja se ei pitäisi olla Väinö Mäkelelle kyllä mikään putti enää tuosta laittaa. Se on vaan napsia tonne noin. Katsotaanpa sitten Mikaelilta. Hienon näköinen heitto on tämäkin. Siinä on erittäin. Eikö näytä helpolta, kun pelataan tälleen fiksusti tätä rispiikolfia? Joo. Se on, siis minua miellyttää kyllä tämä, että pelataan frisbeegolfia sillä tavalla, että jokainen heitto ei ole 150 metrisiä. Joo, siis kyllähän se on. Se on ei vähän niin inhimillistä. Että. Niin. Ja siinä aivan älyttömän hyvä kämmenlähäri Jessellä. Ja Albert on tosiaan puttamassa eagleä. Kyllä se näyttäisi vähän niin kuin haluavan sitä. Ihan ei tarpeeksi kuitenkaan halunnut. Joo. Mutta eipä tosta varmaan harmita birdia nostella taas. No ei, siinä niin. Vahvasti näyttäisi siltä, että kaikille napautetaan birdi. Väinö taas tarkkailee aluksi, että kiekko on kunnossa, näytti oleva. Sitten katsotaan vähän koria. Joo, sinne heitetty. Just näin. Ja tossa tämä väylä, kun palataan nyt loppuun, niin me päästään sitä etulenkiltä nyt sitten tonne varsinaiselle puijon rinteen puolelle sitten siinä on. Päästään näkemään alamäkin heittoja monta väylää putkeen sitten. Mites sä oot Randy käynyt tuolla puijolla monta kertaa pelaamassa, niin mikä sun fiilis tästä radasta? No eihän tässä siis nämä on näitä hyvän mielen ratoja, että niin tuolla harvemmin löytyy sitä kuuluisaa möpeä. Eli siis mörön persausta. Se on ihan totta. Ja minusta tämä on tosiaan äärimmäisen visuaalisesti miellyttävä rata. Tämä on niinku kiva olla tuolla. Kyllä. Ihan sekä pelaajana että miksei katsojanakin. Väylä 6 on kuva ehkä anna ymmärtää, mutta tässä tosiaan on alamäkeä hieman. Ja tässä on tuo pari puuta tuossa alussa, jotka pitää ohittaa. Ja sen jälkeen sitten suoralla lennolla vaan kohti koria. Ja aika korkea on Väinö heitto. Tämä on putteriheitto, niin se saa ollakin vähän korkea. Se oli just on se riittävän hidas, että se ei mennyt tuonne taakse, korin taakse auttiin. Jesse valihtee. Kämmenheito. Olisiko semmoinen baby flexi tähän? Voisihan se. No. Kyllä tämä oli se. Tämä on kyllä ihan heitto. Oli kyllä todella herkullinen. Jos tuo olisi jäätelö, niin mikä jäätelö tuo heitto olisi? Pistit pahaan kyllä. Äkkiseltään laitoit. Vanilja. Se on kaikista tylsin. Mutta aina maistuu. Aina maistuu. Oho! Oho. Olisikohan siinä kuule käynyt ihan niin, että tukijalka lipsahti tuossa märällä tiileen? Katohan sitä. Ei ole käyty lakaasemassa nyt kyllä tiimattoa. Että. Joo. Aika yllättävä virhe ja Mikael ei tule kyllä birdia saamaan. Pääseekö edes paaria pelaamaan tosta? Se voi olla hankala. Ja tässä kävi kyllä Albertilla ihan niinku
inhimillinen erehys. Pikkusen lähti ansaan tuo avaus. Ei ollut varmasti tarkoitus ansaa heittää. Joo, siis en tiedä, voi olla aika alivukan näköinen kiekkokin, mutta ne. No, katsotaanpa miten Mikael tuolta selviää, että aika pahan näköinen paikka oli. Pääs kuitenkin varmaan rinkiin tuosta. Näyttäisi siltä, että on kuitenkin ihan niinku puttipaikoilla. Ja Albertilla on tuommoinen 15-16 metrinen ylämäkiputti. Ja nämä on vaikeat. Kyllä, kyllä, kyllä on hyvin vaikea putti. Sillä ei otettu edes metallia. Väinö siellä tarkkailee taas kiekkoa. Se on hyvä tarkistaa, että se on käessä. On, on. Ja nimenomaan oikea kiekko, ettei vahingossa esimerkiksi lähde driverilla puttaamaan. Niin, tai kengällä. Ui, kyllä oli lähellä. Oli, oli, oli. Ihan aavistuksen oikealta ohite ja sitten siellä on joku päässyt huikkaamaan. Hei, Väinö, se on sun vuoro edelleen. Siellä kato tuo vesi napsuu, niin tämä laji muuttuu hyvin erilaiseksi. Joo, mutta Väinö onneksi puttasi kuitenkin paarin sisään ja siihen katkesi Väinön birdie-putki. Joo. Jessellä. Jessellä ei. Jessellä ei kyllä katkea. Tässä Väinön hehkutusta niin unohtui kokonaan, että niin Jessehän on mennyt rinta rinnan ja nyt ohi. Kyllä. Jessellä täydellinen avaus. Joo. 6 putkea. Ei siinä ole, ei siinä ole paljon jossiteltavaa. No ei todellakaan. Albertti pelasi siinä paarin ja Miksukin pääsi kuitenkin sitten tosi lähelle tuolla lähestymisheitolla. Ja hyvä, että saikin siitä paarin. Se oli hankala paikka tosiaan, mihinkä avausheitollaan päätyi. Joo. Sitten heitän tämmöstä ihanaa putterin lirvautusta. Joo, oikein lirvautus on hyvä sana. Se vähän riippuu, minkälaista kiekkoa. Kämmentäkin varmasti nähdään tässä näin. Ehkä. Minä tunnun olevan aina väärässä näissä. Mutta Jesse heittää varmasti kämmentä. On siitä aika mutta niin, siinäpä näette, että niin väylällä pituus ei ole se ongelma, vaan se on tuo kaltevuus tuossa. Kyllä. Tämä on yllättävän jyrkkä alamäki tässä, mihinkä pelataan. Ja tuo kori on ehkä siinä niin kuin jyrkimmässä paikassa siitä. Jesse lähti tosiaan hakemaan leveitä kämmentä ja luottaa siihen, että se nurmi sinne luistaa. Ja hyvinhän se luisti. Hyvin luisteli. 6 metriä alamäkkiin putoittavaa. Sitten Väinö taitaa olla PA1 ehkä kädessä tässä. Ja siinä haetaan tuommoista vakaata heittoa. Eipäs haettukaan. No heitto oli vakaa, mutta ei ollut kyllä semmoinen, mitä missään nimessä halusi. Joo. Ja tuo on kyllä kamala paikka. 11 metriä tuohon alamäkeen ja siinä on kuitenkin korin takana auttia ehkä 8 metrin päässä. Ihan paha mennä sanomaan, että mitä Väinö tekee. Mikael näki, että niin Jesse heitti niin hyvää heitoa, että joo, on pelissä. Helposti. Tuossa se näkee, että kuinka lähelle loppuun se autti tuolla korin takana on. Albertti. Vakaalla kiekolla. Tää on varmaankin kannel. Ja tämän paremmin sitä ei tämä porukka kyllä kukaan heittää. Tuo oli aivan älyttömän hyvä. Joo, ja siinä on tuota se on hurri heitto heittää Antsaa tuonne alamäkeen. Oh. Väinö. Mitä teet? Luulet, joo. Alle vaan. Olipas huono putti. Vai hyvä lähde? Joo, kyllä siinä fiksusti otti vaan. Ei ole mitään tarvetta lähteä riskeeraamaan. Mitäpä siinä? Niin, siinä jos tuosta ohite puttaat, se on outtiin ja sieltä paluuputti, jos se ei mene sisään, niin sulla on yhtäkkiä sitten 5-6 kortissa, niin se harmittaa ihan eri tavalla siinä vaiheessa. Mutta niin, ei Väinö kovin kauan voi noita tehdä, koska tässä niin on tämmönen kaveri, tää Jesse. Kyllä. Jessehän se nappasi siitä sitten 7. birdin putkeen jo. Ja kieltämättä tilanne muuttuu aika jännittävästi nyt tässä koko ajan. Mikaelille hieno birdie ja Albertille varmasti myöskin birdie. Elikkä Väinö oli ainoa, joka tästä paarin tulee ottamaan. Joo. Jotainpa siinä Albertin putti alta pois. Tehtiin
Muutama kyykky. Joo, reidit pysyy lämpimänä. Joo, se on tärkeää jumpata aina. Että... Joo, varsinkin kun tuolla on vähän vettä sataa. Niin... Pysyy vetreänä. Kyllä. Väinölläkin on siinä näitä banaani olevan käyssä. Mm, nonni. Nom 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 nom. Se on hyvä ruokailla vähän kesken kierroksen. Joo. Sitten väylä 8 on tosi hankala heitto, kun sitä ei näe tuohon tiille tuota koriin. Ja sitten se kori on semmoisen, mitkä tuo sanoisi, tuo on vähän tuommoinen niin kuin kilpikonnan selässä olisi tuo kori. Joo, se on ihan hyvä sanavalinta, että se on kilpikonnan selässä tuo kori. Ja se on tosiaan, aina kun on sokkona heitetään, niin se on hirveän vaikea arvioida, että mihin tässä nyt sitten mennään. Mm. Niinpä toivottavasti ollaan käyty reenaamassa väylää. Siellä Jesse avaa. Jesse on käynyt reenaamassa tätä väylää. Jos on hyvä. Mä haluaisin ajatella, että se oli. Toivottavasti se sinne pysähtyy. Sitten Mikael. Sieltä tosi korkeita heittoja. Tässä on ideakin varmaan se, että se juntataan tuohon rinteen reunaan ja se jää siihen. Ja se on ringissä. Minusta näytti, että se oli kympi ulkopuolella. On, luuletko niin? Siinä oli semmoisia kuule merkkejä siinä maassa. Katos vaan. Alpetutti vähän matalamman linjan. Hyvin vakaa kiekko. Ja kato. No niin onkin joo. Siihen viereen menee. Se on, sekin on kympi ulkopuolella. Ja vakavaksi vetää näköjään alpetteekin. Mites Väinö on saanut katsoa 3 avausta tässä ja laittaako paremmaksi? Ei kyllä Väinö kahtoneet 3 avausta ja se oli hänen mielestään, että ne oli tarpeeksi hyviä. Ne on vierekkäin kuin köyhätalon polsat tuossa nuo keikat nyt sitten. Ja... Sitten Alpet aloittaa nämä puttikisat tässä sitten. Aivan liian korkea. Se ei ollut hyvä putti. Joo, siinä ne tällä hetkellä Albertille näyttää paaria ja puttikisassa todennäköisesti kolmos sija mahdollisesti. Miksi puttas hienosti ja... Se oli hieno putti. Siitä ei kyllä jäänyt jossiteltä vaan lainkaan. Ei. Väinöllä saman mittaan niin kuin kaikilla muillakin tästä. En sano mitään. Minä mä sanon. Se on sisällä. Kyllä. Todella hieno putti Väinöltä. Ja mukava saada tuo 2 paarin putki nyt poikki tuohon. Ja takaisin birdie junaan. Pystyykö Jesse jatkamaan tää uskomattoman hyvää kierroksen alkua? No kyllä. On kova hyökkäys. 8/8. Siinä kyllä... Ihan varmasti tulee Väinölläkin hiki tossa, että jos kaveri painaa virheetöntä kierrosta, niin ei ole paljon varaa itse sitten niin kuin sössiä noita paikkoja. Joo. Ja näin tässä nyt sitten hauskasti on tilanne kääntynyt niin, että 8 väylää on pelattu, niin kakkos sieltä tai viimeisen kierroksen lähtenyt Albert on tippunut jo 4. tässä. Ja Jesse, joka taisi olla 4, on noussut toiseksi. Kyllä. Ja... Siinä vähän kauniita savolaismaisemia. Kalla vesihän se siellä taustalla lipuu. Väylä 9, tässä on hirvittävän kapea tämä avausheitto, mistä tämä avausheitto pitää saada menemään. Ja paljon heitetään kämmätä tähän, mutta paljon heitetään kyllä mielestäni myöskin rystyheittoa. Tuossa on semmoinen midari antsa tuohon oikein kiva heitto, minun maku ainakin. Joo, katsotaan. Jesse varmasti valitsee tämän kämmenheiton. Joo, sehän on selvä asia. Jesse on aivan erinomainen kämmenheittäjä. Joo. Ai. No siinä nyt nähtiin Jessellä ensimmäinen virhe. Maanto meni kuitenkin oikein. Mutta menikö kiekko out? Ei tainnut mennä. Niin. Mutta joka tapauksessa tuolta paikalta päätyi se mihin tahansa, niin birdie ei ole kyllä enää pelissä. Joo. Siitä oli nyt sitten oikein mallisuoritus tuosta kämmenheitosta.
Erittäin hyvä. Erittäin hyvä sinne lyhyehkölle putille. Ja siitä tietää, että on kämmenväylä, jos Väinö valitsee kämmen heiton. Joo, se on näin. Väinö heittää tosi paljon mieluummin rystyheittoja. Ja... Mutta Väinö kämmenheitto on myöskin ehdottomasti vaarallinen. Ja tästä siitä osoitus. Joo. Todella, todella hieno heitto. Jonka jälkeen Albert lähtee. Siinä on jätetty hyvät linjat, mitä seurata. Katsotaan, kuinka osuu Albert näihin. Oikein hyvin, hyvä. hyvin. Oi. Hyvin samannäköinen heitto, mutta vähän parempi. Niin, laite osuma. Olispa ollut kyllä upea saada holari tähän. Joo. Ja nyt on siis, Jesse, tämmössä paikassa, siis autin raja menee tossa vasta niinku myöhemmin. Ollaan niinku, vähän niinku siellä avausheitto kolossa vielä niinku edelleen. Ui, no nyt se autti löytyi sitten. Kyllä, olipa tuota ne vastenmieliset pomput tuli. Näytti, liukas nurmi. Joo, siinä oli vielä hidas kiekkokin, että... Siellä sitten tota, autirajalta joutui jatkamaan. Ja tästä nyt sitten olisi kyllä tärkeää saada putti sisään. Eikä ai, tullut. Ja vielä ilkeä rolli. Ja pahalle puolelle, koska nyt joutuu puttaamaan taas auttia vasten. Tää on... Hyvin tärkeä putti. Joo, tää on... Tässä ei haluaisi kyllä itse olla. Ei, nyt on aika ilkeä tilanne kyllä Jesselle. Onneksi sai siitä sisään. No, mutta ei vieläkään paaria korttia, niin voi olla tyytyväinen. Joo, on kyllä hyvin, hyvin värillinen kortti. Ja oli sitten kyllä tyytyväisen näköinen kaverikin siinä. On ymmärrettävää, että tuommoinen turhauttaa. Sen avausheitossa pieni virhe, se oli ihan aavistuksen verran liian vasemmalla. Ja sitten siitä tuplapoki sen takia. Kyllä. Ja sen sijaan näyttää sitten kaikki muut nostelee tästä nyt sitten birdit-korttiin. Ja... Kyllä, ei pitäisi olla mikään ongelma myöskään Albertti, joka lähes holarin tosiaan tähän otti. Joo, ei tuosta varmaan ohi heitetä, vetää vaan. Näytti olevan, että yhden kyykyn verran matkaa. Onkohan se, meneeköhän se metreillä tuo Albertti? Pistetäänkö ihan merkille, että jos 10 kyykkyä? En tiedä. Mut hei, ekka on ysi on pelattu. Tilanne on se, että Väinö johtaa 7 alle tämä toinen kierros, tai anteeksi, viimeinen kierros alkanut. Ja toisena sitten on Mika Räsänen yhtä lailla 7 alle pelannut. Sitten on Albert Tam, -5 tällä kierroksella. Ja Jesse Niemi nyt harmittavan tuplavokin jälkeen -6. Ja kokonaistulos -25. Joo. Mut vielä on paljon birdiä tekemättä. Kyllä, vielä on kisaa jäljellä. Vielä voit löytää ystävän ja niin päin pois. Ja tässä nähdään samalla vähän kokonaistilanne tästä kisasta ja yksi puuttu. Minustakin näyttäisi, että nyt on se tärkein kaveri, kun puhutaan tästä Tourin voitosta, niin missä on Niklas? Niin, se on nyt hyvä kysymys. Mutta tämähän tarkoittaa sitä, että nyt vaikuttaisi vahvasti siltä, että Väinö pelaa nyt Pro Tourin kesän voitosta. Joo. Katsotaan, mitä takaisin tapahtuu.